tällaista MT Ravinetin haastattelussa ollaan ja täällä on Jatta Hyyryläinen, Jani Suomperä avopuoliso, Lannenpaukun tärkeä taustavoima myös, niin minkälainen tuo Lannenpaukku, eli usko kotioloissa oikein hoitaita käsitellä? No ihan semmoinen iloinen veitikkä, että kyllä se raviraalla paljon rauhallisempi on, että kotona se saattaa keksiä välillä jotakin jännääkin, mutta niin pääasiassa oikein kiltti poika. Minkälainen työtä kotilla on kotona? Mitä Jani tekee sen kanssa ja mitä sinä näet? No, Jani ajaa, valmentaa ja periaatteessa ruokkii hevoset ja mä sitten hoijan ja laseroin ja mukaan hieron ja Niin. No, koitan pitää siitä päivittäisestä hyvinvoinnista huolta niin hyvin kuin osaa. Minkälainen työtä kotelee täällä kilpailupaikalla? Jani tietysti ajaa ja lämmittää. Sä oot hoijat hevosta ja tullaan, mutta tuolla kun ollaan radan parissa ja katsotaan kilpailuja, niin pystytkö seuraamaan kilpailua vai pitääkö kääntää sillä kerralle päin? Kyllä mä pystyn seuraamaan, joo, mutta kyllähän se semmoista on, ettei siitä mitään tajua. että periaatteessa tuossakin vain selostuksia kuulin, että ei niinkö enää mikään järki juossu siinä vaiheessa, kun se siinä maalisuoralla meinas ohi, tai loppusuoralla meinas ohi mennä, niin eihän siinä enää osaa mitään ajatella sitten. Missä kohtaa sä hoksasit, että se voittaa tämä isolla? No ihan siis viime metreillä kai, tai no varmaan siinä vaiheessa, kun se julistettiin voittajaksi, että mä sitä uskoin ennen kuin se on se maalilinja ylitetty. Joo, kyllä, ilman muuta.